mä tässä äsken? Täällä on kaikenlaisia kuvia. Pelle Hermanni. Tau tau. Kyllitäti. Oh. Onko tänne tuotu minun leluja? Hetkonen. Joulupukin kuuman linjan puhelin on täällä. Miten hän nyt vastaa puhelimeen? Ei se ollutkaan se. Joulupukin puhelin on punainen. Mutta minun kiiltokuvat on tainnut tulla tuonne. Hetkonen. Tämä on Barbin. Marianna sai lahjaksi aivan pikkutyttönä. Ja tämä on sotilas. Ritaari. Taistelivat jo monta vuotta sitten, kun pieni Pekka sai ne. Siitä tehtiin tuo Pekka-pelikin. Muumit. Niitä aika moni toivoo joulupukilta nykyään. Oi oi. Täällä on kaikista parhaimpia minun lempileluja. Ne on tehty puusta. Ne kestää vaikka vähän tipahtaa lattiollekin. Voi. Saankohan minä ne täältä? Piip. Piip. Tämä ei toimi piipityksellä. Täällä on vielä yksi. Tämä on suorastaan sellainen vanhan ajan elokuva. Sinä vain laitoit tuollaisen lätyskän tuonne ja sitten painoit aina ja kuva vaihtui. Voi kun minä saisin vielä katsoa niitä. Ne on todella mukavia. Eikä ne vahingoita minun silmiäkään. Tex Willer on aika jännittyvä. Oletko sinä lukenut niitä? Joulumuorin jouluastiasto. Voi voi. Se minun täytyy kyllä jotenkin saada mukaani. Vai hetkonen, onko se sittenkään? Lainaus normaalilla tavalla, joko tiskistä tai lainausautomaatilta. Minä osaan käyttää molempia.